Mä otin Max Winin. Katsotaan video loppuun repla siitä, mut sitä ennen pikku vertailu Sugarus tonni. Otetaan 3 bonusta kummastakin 20, 40 ja 60. Ekana perus Sugarussi. Ja tästä mä sitä maksia ottanut. Mä otin sen ison maksin. Tonnista 25 000 X. Katsotaan se tohon loppuun, mutta nyt pikku challenge, eli kumpi palauttaa enemmän rahaa meille, kun otetaan 3 bonaria kummastakin. Eka Sugarus, 20 bonsku tosta. Balance 240, mitä on tämän jälkeen? Ei mitään haju, katsotaan. Siitä. Jos päästään takaisin 150, niin on ihan hyvä tulos. Siitä lähtee nakuttaa. Tää on tärkeetä, heti alkuosumia. Se on heti hyvä fiilis. Noniin. 3. tumble. Siihen jäi. Kyllä tästä semmonen niinku 1000 X kelpaisi, pari hunttia takaisin. Mut riskinä meillä on, jos me ostaa 6 bonusta vaan tänään, ja kaikki on semmosia 5x ja 10x ja tyypillisiä Sugarussille, niin aika kehnoa. Mut nyt näyttää hyvältä. Aika hyvä klusteri. 15 €, 5 pinniä vielä ja sieltä lisää. Pinkkiä. Ollaan profitilla. Ihan hyvä eka osto. Vielä jatka. Makkaraa sinne, makkaraa. Ei. Hyvä. 23. Anna tulla anna tulla siihen niin. Noin. Makkarat väliin. Melkein. Heitä pinkit, selkeä makkarat. Okei. 1,5 X jo. 29 €. 3 spinniä. Heitä retriggeri sinne. Osaka mehevä. Makkarat. Vihreet. Keltaiset. 30 jo. Oi. 60 300 X sieltä. Lisää. Come on. Purppuraa. Ihan hyvä startti, hei. Mennään. Ja vieläkö? Ei. Ihan hyvä startti. 64. Heti perä 40. Siitä. Ammutaan rakettia taivaalle. Sugarus tonni tosiaan, se rupee jännittämään, että se perusbonari, se ei yleensä maksa juuri mitään. Voi olla vaan omakutinen, mä oon ostanut yleensä aina supereita. Paitsi tänään Max Winissä en ostanut superia. Tää 40 ostos menee nyt kyllä ihan reisille. Ei mitään hittiä, ei mitään. Retriggeri. Osaka paikallaan. 3 rakettia, kiitos. 1. Nyt semmonen jumbo-kompo. Vedä jumbo-kompo sinne. Just näin, jumbo-kompo. Noin. Sieltä vielä raavit jotenkin punaisia sinne makkaroita. 2 pinniä, pakko retriggeröitä. Ja se ei tee sitä. Nyt tuli tyypillinen Sugarus. Okei. Hiljaa on. Hiljaa hepo. Ai. Se oli tyypillinen Sugarus. Sitten se 60 jytky tohon. Ja se vois maksaa enemmän kuin se 20. Anna mennä. Jos tää maksaa omat takas, me ollaan vielä tasoissa. 100 X riittää olla tasos vielä. Hyvä. Kombo vaan. Just näin. Ja vihreät. Ei, no hyvä. Vihreät tää punaiset. Vihreät mielellään. Kelpaa. Mitä vaan. 7 spinniä vielä. Anna mennä. Nyt isolla panoksella. Anna mennä vaan. Pinkkiä. Jytkäytä sinne niin. Aika vaikea saa yhtään mitään. Oi! Hyvä! Tärkeä, tosi tärkeä. Sitten punastaa vihreitä. Ei mitään. Tosi tärkeä tämäkin. Vihreät siihen väliin. Selkeä. No ei. Ei tänään. Nyt osuu makkarat aika mehevästi. Kattokaa. Oi sieltä. No. Pientä palautusta. Viimeinen spinni. Nyt se antaa sen tän Lollipop-klusterin tai oranssit sydämet. Kattokaa, sieltä aukee. Ei antanutkaan. Okei, Sugarus tonni seuraavaksi. Tää palautti meille aika hyvin takaisin. 30 ollaan häviöllä tästä.
Ja sukarustonni, come on. Nyt. Tästä saatiin tänään. Sieltä. Anna mennä. Heti retrikkeri ekalla spinnillä. Pinkit osuu heti. Osuu punaiset jatkoksi siihen. Nyt on hyvä alku. Ei vaan muuta sanoa. Osuuko vielä keltaisetkin? Hyvällä tuurilla osuu. Tosi hyvä tuuri oli. Luolassa on hyvä tuuri tänään. Anna mennä. Ei lisää. Ei tule lisää. Hyvä startti. Retrikkeri on pakollinen maksvini. Ei edes 1 riitä. Tarvii 2, 3, 4. Jopa 5 retrikkeriä. Olisiko mulla tänään ollut 2 vai 3 retrikkeriä siinä? Mutta tein myös päätöksen, en koskaan enää pelaa, jos ei ole rekordaaminen päällä. Eli kaikki pitää saada talteen. Tupla droppi. Mut ei osunut. Come on, nyt! Nyt anna mennä! Tiputa! Ei. Vielä on pari spinniä, tiputa! Retriggeröissä, come on. 2 spinniä. Ei palauta yhtään mitään. Vielä osuu jotakin sinne väliin. Osuu vähän kaiken näköistä. Nyt joku jättimäinen klusteri siihen, joku aivan sairas. Ei. Pikku tappio 20. Se tarkoittaa, että 40 lataa meille aivan hirvittävää löylyä. Sieltä. 4 skätteriä, come on. Neljäs kättirä, hyvä merkki. Joku sanoo, että se on huono merkki, mutta ei oo. Nyt me nähdään, miten antaa sukarustonni meille mainetta ja mammonaa. Anna mennä. Ei oo yhtään hittiä tullut vielä. Okei, mä myönnän. Mä oon ehkä väärässä tässä 4 kätterissä. Noniin, rupeat tekee konnektioita sinne. Konnektaa. Konnektaa, come on. Ei. Ja sieltä. Nyt on vähän myöhäistä, jo 2 spinniä jäljellä. Ois pakko sielläkin ihan sairasta, ei tee. Nyt makkaraa, pinkkiä, retriggeriä, ihan mitä vaan. Tupladroppia ei tule, viimeinen spinniä ei pelata yhtään mitään. 4 euroa. Kymppiäks, se oli se sukardus kymppiäks. Tyypillinen kymppiäks. Nyt 60 mätky toho. Meillä on 170 saldo, mulla on 80 takissa. Tästä otetaan nyt sitten semmonen 3 tonnia pitäisi tulla tästä näin, että oltais niinku hyvillä sijoituksilla. Anna mennä. Anna mennä. Hyvä konnektaus. Nyt jännittää. Tärkeitä konnektauksia, ihan mitä vaan näin alkuunsa. Just näin. Tää on just se juttu. Pinkit sieltä. Anna mennä. Jotakin. Kyllä. Makkarat, pinkit. Okei. Hyvä. Todella hyvä. Mut ei jatku oikein, Kuka muu sanoo makkarauks noita hei kuin minä? Nehän on jelly beans, mutta makkarat, näin suomeksi sanottuna se on. Makkaraperunat. Okei. Vielä konnektaa, mut ei jatka tosta enää. Aika vaikee. Nyt vois retriggeröidä. Tai sit ihan jäätävä klusteri. Ei riitä kertoimet kyllä siihenkään. Aika paha. Huolta näyttää. Nyt niitä sydämiä ihan hirveesti. Mitä? Ei saada mitään. 20 takas. No kyllä tää sukarustonni otti nyt selkää sukarussilta, hei. Ihan urakalla. Mut nyt, ladies and gentlemen, katsotaan miltä näyttää Maxwin sukarustonnissa. Mä en oo Suomessa nähnyt kertaakaan vielä suomenkielistä Maxwinia, niin täältä pesee. Sieltä. Kuten huomaatte, panos on vain 20 äyriä ja 20 osto, perusosto. Mut kattokaa, te tiedätte mitä 25 tonnia on, se on 5000 euroa. Siitä lähtee. Ei ollut mikään mega-alku. Siis ihan tämmönen perus hyvä alku kuitenkin, mutta ei mikään mega.
mielestä 2 vai 3 Raytrickeria tää tarjos. Ja se eka Raytrickeri muuten on ihan huikee. Hyvin rakentaa. Kyllä tää Sukerus, tää on semmonen peli niinku, että tätä on ilo pelata. Mut harvoin teen tosiaan näitä ihan perusostoja. Se on aina superbonus yleensä mitä mä ostan. Ja nyt kerran kun sitä ostaa perusbonuksen, niin kerran kun se maksaa. Kannatti yrittää. Se Raytricker aika lopussa tässä muistaakseni pari vikaspinniä. Joo, ei oo vielä. Nyt tulee Raytrickeri. Kattokaa tätä ruutua, hei! Nyt tulee. Sieltä! 4 rakettia. 4 rakettia. Sit lähetään. Nyt lähdetään laukomaan kovilla. Kertoimia ruudut täyteen ja kaikkea. Kattokaa tätä touhua. 6-4 muuttuu 128 sieltä. Nyt tää tulla käsi hiirää, kun tulee sensationality, pitää klikata pois. No ei vielä, mutta kohta. Sieltä latoo. Ai että kun oli mehevän. Toi ääni on niin herkullinen tosta, kun se laukaisee tohon ton. 256 ruudussa. Ja makkaraklusteri on tulossa sieltä. Siis kattokaa tätä touhua. Tää on mehevää. Tonni X jo siellä ja ei mitään, ei riitä. Vihreitä tulee nyt aivan hulluna. Noin. 2000 X. Sieltä. Ja vielä vihreet siinä. Huhhuh. En muistanut, että se näytti näin hyvältä. Tässä on jo vähän sellainen, että okei, 6 pinniä, ehkä tää nyt niinku riittäis jo. Ehkä se on se pari tonnia ja 1000 X ja se olisi siinä, mutta katsotaan, onko tässä Raytrickeri jo. Ei ollut tässä vielä. Mut tonni on ruudussa, 1000 X. Ai, mikä ääni. Ai vitsi, toi ääni on ihan sairas. Sieltä lähtee makkarat. Ja 5000 X on kaivettu sieltä. 2 pinniä jäljellä. Pistäs Raytrickeri, niin päästään vielä kerran. Ja tästä tulee Raytrickeri nyt. Noin. Se oli niinku melkein 5000 X spinni. Paljon tää oli? 4000 X spinni. Ihan sairasta. 3 Raytrickeri se oli. Ihan oikein, kyllä. Tässä vaiheessa tilanne on se, että okei, 20 spinni, tämmönen ruutu. Jos ei tuu osumia, niin on ihme. Ei tarvi monta osumaa noihin klustereihin. Se on 1000 X ja kaikenlaista. Lisää vaan. Pari deadspinniä. Oi, kattokaa. 1000 X-pinni. Harmittavasti niin makkarat ohita, mutta eihän se meitä haittaa. Tiedämme lopputulokseen kuitenkin jo. Ai. Tuo oli ihan sairas. 6000 X-spinni. Ja osumaa tulee. Onko enää Raytrickeria? Muistaakseni ei oo. Ei tarvi ollakaan. Meillä on ihan tarpeeksi pinnejä siellä. Tärkeä makkara siihen. Ota vaan sydämiä sieltä. Ei odota. Tätä varten tänään pelattiin Sukerusia. Kattokaa tätä peliä. Huhhuh. Muistaakseni ihan vikolla spinnellä vasta niinku rävähtää Piru Merrasta ja Maxwin ruutuu. Aika lähellä ollaan nyt jo. Tosi lähellä. 4 tonnia.
Vähän lähempänä taas. Ja 4 spinni jäljellä. 3. Vielä pari spinniä sitten. Lauletaan Hosiannaa. Noin. Ei vielä. Ja siitä. Ai että. Aika mehevä. 41 pinni. Aika mehevä. Tosi jees. Tykkäähän videosta, jätä kommenttia. Mitä haluat nähdä ensi videossa? Halloween spessu tulossa. Me nähdään ensi kerralla. Se on morjesta.